Joten tässä on se toinen jakso, mikä me tehdään. Tai uudestaan kuvattu jakso. Ja tässä mä vedän Pave mun pullelle. Älä. Tässä. Esti täytyy päästä alas. Itsemurha! Joo, mä oon tässä. Kato kuinka korkealla. Tuolla on jotain homoja. Ja noin Han tulee alas. Mun tyrkyt alas. Ai vittu, sä vedit mua vatsaan. Otet sit onkin Han kiven pois. Et mä en hyppää sinne nilkoiteen. Ai tähän. Otat pois. Mitä se on? I like the movie. Movie. I like them. Mä en edes tiedä, jos mä en uskalla tulla, miten mä pääsen täältä alas. Jos sä pääset ylös, sä pääset alas. Laittaa sit mä jalan tuolla. Ai sexy and the moment. No. Tässä on seksiä tällä hetkellä. Hei! Tänään mun YouTube-kanavalle. Ui vittu. Ja kaikki voi nähdä sen. Niin Jopa just. Lakko ja Herpakin voi nähdä. Niin just. Lakolle. Me voidaan tehdä 11 minuutin video. Tehdään 11 minuutin. Ja me tänään hypätään. Peppu sanoo viks, kun me hypätään tästä viks alas. No, minne me nyt mennään? Tiedä. Vois lataa Mobisen ja tehdä Pokemon Go